No niin, lapset. Nyt luetaan satuja. Keisari saapui loistavimpien hoviherroinsa saattamaan veijareen luokse, ja nämä nostivat toisen kätensä koholle, kuin muka jotain siinä kannatellen, ja sanoivat: kas, tässä ovat housut, tässä takki, tässä viitta ja niin edespäin. Puku on kevyt kuin hämähäkin seitti. Luulisin melkein, ettei ole mitään yllä, mutta siinäpä puhun erinomaisuus juuri piileekin. Tosiaankin, säästivät hoviherrat. Puvilla menee vähän partasuun. Mutta eivät he mitään nähneet, koska mitään nähtävää ei ollut olemassakaan. Suvaitsisiko teidän keisarille majesteettinne nyt kaikkein armollisimmin riisuutua? Ehdottivat veijarit, niin poimme teidän ylleneen uudet vaatteet. Näin, tässä suuren peilin edessä.